Joo, se oli siinä. Kolme konttaria, okei. Okay. Huippuluokan musiikki kyllä korvaa monen tommosen kuoleman. Ja mä luulen, että kun ton kentän pääsee, niin menee helpommaksi. Luulotautisuutta tiedän. Jees, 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 joo. Option! Fuck! Yksi nappi vielä, mä saan sen suojakilven, mutta en uskalla ottaa tuota, koska tuolla tulee... Ei vittu, tää on kakkakohta. No niin, siis ei voi olla tommosia kohtia oikeesti. Tai näkee voi, mut siis... Herran jumala. Sulle tulee... Seinä eteen, mutta onneksi mä muistin sen nyt siitä ekalla periyritykseltä. Silti mä en selvinnyt siitä, vaikka mä muistin sen. Käsittämättömän vaikea. Trui, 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 trui. Kohta tulee noita Dragunan hampaita. Jos pääsis siihen... Fuck me, yes! Siihen tota... Tokan kentän bossiin nyt vähän paremmilla asioilla. Viimeksi mentiin vähän heikoilla seteillä siihen. Tää kohta! Yes, hyvä, mä selvin. Siis mulla vai? Mitä sä oikein puhut? Oi saatana! Täällä kannattaa olla koko ajan niinku... asioiden edellä. Silloin sä oot vähän niinku... voittaja. Mutta onkohan tää saatan alus, mikä tässä pelissä menee, niin onks tää sama... Everys-alus kuin mikä menee Gradiuksessa, koska tää on erinäköinen. Tää voi olla, että tää on ihan oma tota... avaruussankarinsa. Yeah! Lisa Beamsi tois kyllä kovia muuten siihen tokan jakson Final Bossiin, jos sinne asti pääsis Lisa Beamsien kanssa. Se kois kolmannen jakson alussa se suojakilpi, niin ai että se ois poliisia. Mitä tapahtuu? Kauheita asioita. Kuole! Ei vittu! Tässä on muuten Bosmanikki suhteellisen kestävää sakkia verrattuna tuota Gradiukseen. No, että aika helvetin crazy määrä iskuu sisään ennen kuin ne tippuu. Mä otan nyt ihan ekana sen. Suojakilven ennen kuin mä sitten mietin, noin. Nyt me voidaan miettiä. Laser Beams. Tästä tää Laser Beams on... Tää on surkeampi kuin Gradiuksessa, koska tää on tämmönen läpivievä. Siis tää on niinku menee. Joo, siis eihän sitä tullu hevon vittua sillä. Tähän yritykseen verrattuna
Se oli kyllä kamalaa. Se oli hirveää. Räpellystä! Ja mä en tykkää räpelleistä. Paitsi jos mä itse räpellän, niin se on ihan jees. Kumpi puoli? Viimeks mentiin tuolta, mennään nyt täältä. Tuolta olisi saanut kyllä ton saatana items. Pitäis saada optionssa. Mä en optionssa ei saanut kun kerran. Ui! Niin upeaa. Fuck! Paljon meteoriiteja. Joo, tää laseri on kyllä vähän tämmönen niinku... Tää vielä niinku jatkaa. Fuck! Jatkaa matkaansa tuo laseri vielä sit niinku tolleen... oudosti, kun... Jos mä oon ampunut sen laserin, niin se tulee samaa... matkaa kuin mä, jos mä niinku lähden, tieksä, vasemmalle tai oikealle. Se on vähän outoa. Ei se oikein käy. Nyt mä tarvin kyllä oikeesti sitä tavaraa, koska... bossi lähenee ja ei mulla ole mitään. Mä en haluaisi kuitenkin bossiin mennä taas niinku ihan tällä peruspellenä. Mut mä vähän pelkään, että näin siinä pääsee käymään. Saan mä sentään noissa... En saakka se katos. Voisin tahtonut siitä missille toisin edes saanut matkaani, mutta... kai me mennään sitten ihan näin vaan. Ellei tässä matkalla tule jotain kivaa, joka antais mulle jotain kivaa. Ei tullu. Mulkut. Otetaan vauhtia. Sir, osaan bugin. Kyllä tää turbo-ohjain on vaan niin mukava juttu. Mun sormi olisi kuollut jo 3 kertaan. Jos mä olisin joutunut rämpyttämään tota tahtia, mitä tässä pelissä joutuu täpöön hakkaan. Tämmöstä joutus vetään koko ajan, ei herra jumala. En mä... Eihän se tulisi enää. Vittu, mä oon taas tällä paskalla aseella tässä. Damn. Mutta vauht ehkä muuten enemmän kuin viimeksi, niin... me saadaan vähän tota... ehkä paremmin iskua tohon aikaiseksi. Tai sitten ei. Joo, mä sain eilen turbo-ohjaimen. Sen takia mä rupesin näitä nyt pelaamaan, kun en mä tota... kauheesti paljon... nää striimit jäis hirveen lyhyiksi, jos mulla ei olisi tätä turbo-ohjainta, koska mun sormet ei kestä sitä rämpytämisen mierää, niin... Mä saan näihin striimeihin vähän pituutta sitten, kun mulla on tää turbo. Pystyy yrittämään useamman kerran, ilman että tätä sormi huutaa hoosianna. Ja tää on vielä muutenkin... tää... D-pädi tässä on tota... tää on parempi D-pädi kuin mitä oli tuossa. Ai jumalauta, oot totta, miten voi käydä noin paskasänkö. Niin, tää on parempi D-pädi kuin tota mitä on nipa-ohjaimessa. Tää on samanlainen D-pad, mitä on Megadrivessa. Tää toimii paljon paremmin tän sortin peleissä.
kuin mitä tota niin... Tässä on tosi hyvä niinku tää tuntuma, miten sä niinku... Manyveerät tätä... Jäpistä. Voi vittu toi on! Tää kenttä. Ei. Pääsis seuraavaan kenttä, ois kiva. Kokeillaan siis. Totta kai me kokeillaan. Koko ajan me ollaan kokeillut, mutta se ei vaan lähde. Nyt tota, nyt sitten. Tosta välistä. Ja. Tänne sieltä satana. Dragoni. Kuole. Yes. No nyt. Nyt mä tarvin 2, niin mä saan sen suojakilven. 1. Yes, sir! Boogie boy! Okei, katsotaas mitä nyt käy. Nyt kun on suojakilpi, niin meillä vois olla hei oikeesti saumaa. Tässä on rupee oikein... Tulee niinku... Pikku tärinä päälle. Semmosta on addiktin elämä. Asseli varmaan jo näkikin, mutta mulle tuli tota Xenoblade Chronicles 3D tänään. Joo, kyllähän sä sen näit, joo. Sähän sanoitkin, joo, siellä tota WhatsAppissa, joo. Xenoblade! Fuck me! Ja kaikki mun kaveri! Hei, mä sain lisää. Jumalautaa! Ne yrittää oikeesti niinku tosissaan tappaa mut. Ripple. Tää on parempi vaihtoehto kyllä kuin kumpikaan noista. Uuuuui! Vitulla päähän! Mä en tiennyt, että se lieki tappaa, jos mulla on toi suojakilpi. Oikeesti mä luulin, että se ei tapa. Voi helvetin vittu. Mä luulin, että mä olisin selvin. Nyst! Ei! Meni niin hyvin! Meni, joo niin. Hetken aikaa. Jos nyt tulee joku bossi, niin toivottavasti mä voitan sen. Niin sit me päästään seuraavasta kentästä jatkelee, jos mä en pela. Tuo. Voi vittu, se on Dragon. Mitähän tälle käy? Kai me nyt tän voita. Ellei tästä keksi jotain uusia liikkeitä. Jos tää on vaan tämmöstä räkimistä, niin kai mä tän voit. Eksi. Yes! Woohoo! Yes! Tää taitaa olla tämmönen... oliks tää se nyt tämmönen? Tässä on joka toinen kenttä niinku tämmönen. Kokeillaan ottaa taas Force Field, jos me keretään tota. Noita ei varmaan voi tuhota, elikkä tää on siitä vittumainen kenttä sitten tää. Täällä lentelee kauheasti kakkaa ja pitää väistellä. Yksi vieni, mä saisin sen suoja. Mutta kuinka käykään? Mut silti mulla on semmonen fiilis, että tota toi edellinen kenttä on yksi pahimmista. Hyvin paljon voin olla kyllä väärässäkin. Muistikuvani voivat olla aivan järkyttäviä, mutta vittu, otin väärän.
Oh yeah. Tää ois kans semmonen, että fuck you man, jos ei ois... jos ei oli speedia, niin... tos ois kuollut väkisin vittu tuhanteen kertaan. Ja lisäri, yes! Tärkeä. Koska mulla on tää viimeinen life, niin... Toivottavasti ei tuu toista tommoista nopeeta kohtausta. Oi vittu, mitä tapahtuu? Jaha, tämmöstä tapahtuu. Wow, aika vitu crazy sitten. Mitäs toi sitten? Kuoleeks? Ei jumalauta! Nyt on crazy vittu. Tää on ihan hullu. Ui, morjes. Mä en muista yhtään näitä juttuja tässä. Ihan vitun pimeetä. Mitä vittua? Aa, tätä ei saa kuin yhden tätä. Eikö saa? On mulla nyt kaksi. Okei. Okay. Mitä vittua noi nyt vielä on? Mitä vitun laasereita enää saatana tänne? Muutenkinhan tarpeeksi kaikkea shittiä niskassa, hei. Ei hervetti. Mitä vittua? Mitähän tää tekee? Kuolee saatan. Okei. Okay. Onneksi tää tekee... Mitä se tekee? Mitä toi silmä tekee? Wuhuu! Hyi vittu. Wow! Kyllä näin on Atomage. Atomage. Laser. Okei, elikkä mulla on nyt kaikki. Mä pidän sitten tässä Forces. Ei saa ottaa enempää noita. Et jos multa lähtee tää Force Fieldi pois, niin mulla on sitten heti tossa... Uus tota... odottamassa. Ei saa yhtään noit kerätä noin. Voikohan noit tuhoa? Noita ei voi näköjään tuhoa. Okei. Okay. Ilkeetä. Vittua. Mä meen huomenna aamulla töihin. Kauhe tärinä, vittu. Siis tää on niinku Gradiukseen verrattuna on ihan vitu hullua. En mä muistanut yhtään, että tää on näin hullua vittu tää touhu. Tää peli iskee vittu niin paljon shaivaa sun niskaan. Ja sitten kato, siinäkin on just se, että vaikka mulla toi Force Fieldi, niin ihan vitun sama, koska tää voi yhtäkkiä heittää just jonkun vitu kives lentää tuolta sataan katosta sun niskaa ja se on one hitteri. Ihan sama oli sulla force field päällä tai ei.
Okei, sieltä tulee sitten semmoista vähän. Mä oon ruvennut nyt kauheasti modaileen mun vanhoja konsoleitani. Mä oon ottanut selvää nyt hirveästi asioista, niin aika jänniä asioita saanut selville tuossa parin päivän aikana. Esimerkiksi vanhoja konsoleita, niin kuin Master System, Mega Drive, Nintendo ja ihan periaatteessa Super Nintendo, kaikki pystyy ylikellottaa. Niin kuin näette, tässäkin pelissä tulee noita kauheita slowdowneja, just niin kuin tulee ruudulle vitun paljon vihollista ja kaikkea muuta kuin kakkaa, niin näillä helvetin ylikellotuksella pystyy pääsee niistä yli. Ei tulisi noita hidastuksia ollenkaan, mutta mä oon ajatellut modata mun ainakin Master Systemin, Mega Drivein ja 8-bittisen Nintendon just semmosella modilla. Mutta sit mä mietin sitä, että helpottaako se vai vaikeuttaako se. Koska rupee miettii sitä asiaa, niin sehän saattaa vaikeuttaa peliä aika paljon, jos tää peli hidastelisikaan noissa kohdissa, missä tulee ihan vitusti, koska sehän antaa sulle enemmän aikaa reagoida. Tähän voi tulla ihan crazyksi sitten, jos sä niinku meet jumalauta! Meet modaan tän silleen, että tää pysyy vauhti koko ajan päällä, niin tähän voi mennä itse asiassa tää touhu ihan vitu hulluksi. Ei tonne kannata mennä, en mä noita uskalla ottaa, ettei muuta. Vittu tää on ihan vitu hullu, ei tää manöveeraus tää pelistä. Täytyy vetää pikkusen ahtais väleistä täällä. Nyt täytyy valita sit semmonen välikkö, mistä ei ainakaan saa noita spesiaalijuttuja ollenkaan. Vittu! Toi on väärä välikkö. Ei saa ottaa. Ei vittu. Vittu! Se otti sen. Forcefield voi lähteä, se ei oo kiva. No, ei se mitään. Noita tulee kyllä aika paljon, että mulla on mahdollisuus saada ne uudestaan sinne Forcefieldiin saakka. Sitten nämä kentät on ihan hullu pitkiä, hei miettikää minkä pitu siinä on Gradiuksessa, niin nämähän on ihan crazyn pituisiakin nämä kentät. Okei, pomon aika. Nämä pomotaistelut, no eipä ne Gradiuksessakaan ollut mistään kotoisin, että ei niissä ollut mitään vaikeeta, että sitä just olin sanomassa, että nää on tässä suhteellisen helppoja, mutta Gradiuksessahan ne oli läppiä, kun se sama possi oli joka jaksossa. Ukkosmyrsky. Gradius 2:ssa on sitten se kiva juttu, kun sitä joskus rupeen tässä pelaan, että Gradius 2:ssa on loputtomat konttarit. Se on varmaan ihan törky vaikea, mä voin kuvitella vaan, mutta siinä on loputtomat konttarit, niin se varmaan on helpottaa aika lailla kuitenkin sit sitä. No, helpottaa. Ei se varmaan mitään helpota, mutta ainakin on se mahdollisuus aina vetää uudestaan, ettei tarvi pelätä sitä, että toi henki lähtee. Tai pelätä sitä tarvii kuitenkin. Mitä helvetti mä oikein puhun? Mä puhun ihan pehmeitä. Tai tässä rupeaa sitä kuuppasekoon. Tää on niin hektistä vittu tää touhu täällä. Toivottavasti tässä kentässä ei tuu semmoista, mitä viime kentässä oli se saatana hullu, että meni 300,000 tää vitun kenttä eteenpäin. Se oli kamala. Ei oo muuten tullut! Mä arvasin kolmannen kentän jälkeen, ei oo tullut semmoista toista yhtä vittumaista. Se kenttä on ihan crazy, missä niitä vitun liekkejä tulee, mutta sen jälkeen niin kuin menee vähän helpommaksi.
kuolenkohan mä, jos mä meen tonne tommoseen niinku NS-tähty saatanan sumuun. Ajattelkaa, jos tässäkään kentässä ei ois tota slowdownia, jos mä vittu kellotan nää. Toi helpottaa noitten palluvetten väistelyä ihan perkeleesti, kun tää hidastuu, kun niitä tulee liikaa ruudulle. Siinä vaan itteensä saatana ampuu nilkkaa, vai miten se sanonta menee, jos mä rupeen kellottelemaan näitä. Mutta ihan jos kiinnostaa, jos mä itse haluan ylikellottaa ja modata koneita mielenkiinnosta, koska mä tykkään räpeltää, niin tota... Kattokaa ihan jos teitäkin ihan mielenkiinnosta, niin YouTubessa esimerkiksi Megadrive Overclocked video. Siinä on semmoinen, siinä näytetään, että niin kuin, miltä se näyttää se peli ihan peruskelloilla ja sitten overclocked kelloilla. Niin on törkeen siisti monessa pelissä se, että niin kun se peli pysyy koko ajan täysin smoothina, että siinä ei oo tuu semmottis juttui. Ja se kellotushan on semmonen kuitenkin sitten, jos me jossain vaiheessa ne teen, niin se laitetaan kytkimen perään, että sen kellon saa myös pois päältä, ettei se tota kuitenkaan oo kato mikään pakkojuttu, niin ei tuu sitten sitä ongelmaa, että jos se kello jotain vittuilee jossain pelissä, niin sä voit ottaa sen pois, että äkkiä normikellot, että hidastuksenkin. Mä en tiedä, vaikuttaako asioihin. Vittu, mä kuolin! Mä kuolin? Miten mä voin kuolla? Häh? Miten mä voin kuolla? Koska... Häh? Miten mä voin kuolla? Koska... Eihän mä voi kuolla. Mä jumalauta voitin kaikki ja sitten mä kuolin. Mulla oli vittu kaikki ja... Eiks mulla ollut Forcefieldikin ja muhun osu luoti? Häh? Vai eikö mulla enää ollut sitä Forcefieldia? Olinko mä nähnyt väärin? Olinko mä unohoittanut, että mulla ei enää ollutkaan sitä? Vittu. Mitä nyt tapahtuu? Mitä helvettiä nyt tapahtuu? Nyt tapahtuu jotain ihan hirveä. Ja kun mulla ei oo... Mulla on perusnopeus. Tää on viimeinen pomo. Kuole saatana. Kuoleeks ollenkaan? Mitä mä teet? Mitä vittua? Vitun käärme. Et ammu mua sitten. Et vittu. Tän takia tän pelin nimi on Life for Salamanderi. Koska tää loppari on salamanderi. Mitä vittua? Siis mä en saa osua tohon palloon, okei. Mun täytyy olla koko ajan täällä alhaalla. No se on hyvä tietää nyt tässä vaiheessa, kun... Mulla oli kaksi lifea, niin mä ajattelin, että mä menen vähän lähemmäs tota käärmeestä, että kuole saatana! Mitäs vielä tulee? Mä joudun vielä väistelemään tietysti jotain vitun paskaa vartin ennen kuin mä pääsen. Menikö mä tän läpi? Ja ilman Konami-koodia, vittu. Ei vais, älkää nyt, tuleeks tässä jotain, sitä on väisteleviä jotain, mitä vittua hei, ei näin. Ei tällä ei saa tehdä toiselle vittu hei, mulla on yksi elämä jäljellä. Jos mä nyt delaan, niin mä delaan. Noi, mitä vittua tapahtuu, nyt loppu, jätkät. Ei. Haistakaa, vittu. Jee. Ei. Konami, saatana. Konami. Hei, mitä vittua tapahtuu? Voitinko sä silti? Olinko mä niin lähellä loppua, että mä voitin silti? Vaikka mä kuolin.
Vai tuleeko tohon joku, että ähä, et saanut hyvää loppua. Sainut huonon lopun, kuolit paska. Oisko se sit, jos mä olisin selvinnyt, niin... Oisko se mun alus lentänyt sieltä planeetasta pois? Tiäksä, oisko tullut semmonen loppukuva? Koska nyt se planeetta räjähti ja sieltä ei lentänyt alusta pihalle. Oiskohan siinä tullut sit semmonen juttu? Että... Että mä... Niin, just sitä asseli, että mä varmaan kuitenkin tuhosin pahan evil motherfuckerin, mutta sitten... Kuolin itse samalla. Vaikka mulla olisi ollut speediäkin enemmän, niin toi oli ihan crazy kohta jo. Game over, joo. Continue, mitä vittu, voiko mä jatkaa? Alusta. Hei, mä pääsin tämän läpi. Woohoo! Yeah, man. Vitu siistii. 2 mörökölli lentelyhirviöpeliä lävitse 2 päivän aikana. Huomenna on...